No niin, se on taas tahdessa, joo, terve. Mä nyt puhun tähän päälle. Mutta joo, tää video on nyt vielä pitempi, koska mä en nyt millään kehtaa laittaa erille jaksoihin. Tai mä en hoksinut laittaa, ja mä oon jo kovasti editoinut, niin mä en oikein voi laittaa näitä videoita enää niin kuin jaksoiksi, että tää on nyt tälleen kokonaan, niin näissä nyt tuli tosi pitkiä, mutta toivottavasti ei haittaa, kattokaa osissa, tai jos on mielenkiintoa, niin kattokaa vaikka koko ajan, koska minä justiin mietin sitä, että tulikohan näistä nyt liian pitkä näistä sitten näistä videoista, kun mä teko nyt, kun tulle, mä julkaisen niin videon, niin mulla ei ole näitä paljon sitten, kun on pitkä video, ja kun minä julkaisen yhden tämmöisen, niin siinä tulee monta niitä kilpailuita. Ja jos ne olisi erillään, niin olisi useampi ihan erillinen video niille, jota sitten julkaista. Niin sitä minä mietin, että olikohan tämä nyt virhe sitten laittaa tälleen, että ne on tämmöisiä ekstra pitkiä. Koska niin kuin justiin äsken sanoin, niin se on justiin tämä ongelmana, että kun niin julkaisen video, niin sitten mulla niin hetkessä loppuu nämä Gran Turismot, jos mä näin pitkiä teen, mutta sitten taas, että nämä kestää pitkään, niin mä mietin, että tämä nyt saattaa olla virhe, että mä nyt en tee tästä näistä jaksosta näin pitkään, että mä en tehnyt näistä erillistä videota, niin no, se on nyt näin. Tai sitten seuraavalla kerralla, kun te kuvaa lisää Gran Turismoa, niin pitää sitten katsoa silleen, että mä jaan klipin joka ikiselle kilpailuun, että yhdessä videossa olisi ainakin kaksi kisaa, niin sitten saisi useamman video. Mutta näin meni nyt, niin eikä siinä. Nauttikaa videosta, minä lopetan tämän lärpättämisen tästä, niin nauttikaa tästä itse videosta. Se on niin hieno ja se on hyvä. Niin. Mä nyt menin ja taklasin se sitten. Mä nyt näitä kunnollakin osa näitä tietokoneita koko ajan. Ai saakutti mikä masta, missä teki mulle takaisin. Tai voi olla, että se ei tehnyt, mutta musta jotenkin vaikutti, että se teki. Tuohan mulla meikäläiselle urppimaan, niin kohta sinä oot ihan viimeinen, sinä kohta sinä oot 20. Voin muuten luvata sen kuule sinä maasta. Katokaa, kun se luistaa ihan sikana. Meinas jo edes pinnata tuossa, mutta kun tuli meikäläisen eteeni. Minä tönäsin sen takaisin. Saakutti nyt se hidasti. Perhana mikä RX-visiin GT3. Masta kokpittiauto. Tai miksi noita nyt sanotaankaan. Ja taas nyt kun saato on mennyt jonnekin. No se ei oo mitään uutta. Kun päästäis nyt toista ohi. Ei se mahtaa, mutta kun tässä on tää pitkä suora, niin eihän tässä nyt tapaa yhtään mitään. Sitten kohta tuleekin mutka, niin mitä tässä jarruttaa ihan tosi huolellisesti. Minähän tuon Mustang toimien mennä, semmonen niinku tuota noin ohittaa. Ohitti Hondan ja ei perhana, kun tää ei käänny. Kääntyispä pikkusen paremmin, niin ois parempi aija. Tää ei mennä taittua, kun pitää hidastaa paljon vaan, että tää kääntyy johonkissa, mutta ees. Niin siinä se nyt menee. Mees nyt eestä siinä mastalla siitä. No niin, ja sit minäkin törmään seinään ja no niin, siitä niin. GTR-stäkin ohi. Tää heilahtaa. Jes. Taitaa olla viientenä, en oo varma. Joo, ollaan. On ihan hyvä sija sekin. Ooo! Se vähän meni perseelle se mutka. Tai ei mennyt, saatiin pelastettu justiin. Se oli kyllä onni. Ja justiin tää auto sitten taittu siinä. Ilmeisesti me saavutettiin noita jonkin verran. Mä oon niin näissä mutkissa mä oon hyvä menemään. Mut sitten taas suorassa, kun tai mennä kun taittua tää auto, niin ai siis tuokin on masta. Okei, täällä on toinenkin masta. Vai onko se sama? Ei se oo. Ei se oo sama. Tossa kun olisi päässyt vielä paremmin lähtemään, niin olisi ollut parempi, koska nyt ne taas vähän jätätti. Ne on perushumma. No, pysytään siltikin perässä, jos me saadaan imuvoimaa. Ei, sotetaan nyt tuo NSX perään, mennään tosta ja mennäkö ja saavutan, tai meneekö voimakkaasti nyt siitä neljänneksi. Ja vaan imuvoimalla siitä
mene maastosta ohi. Toyota Supra, siitä niin mennään molemmat ohi. Sinä lopeta, ei! Ei perhananen pääsi nyt ohi. Niin perse, sanon suoraan. No entenä kun mä olin kakkosena, kun mä olin. Tuo oli kyllä virhe, perhana. Mä lähdin spinnaamaani. No, pitää pelastaa tilan. Nyt vaan tallapohja. Nyt niin paljon kuin tästä lähtee ikinä tästä jakuvuorista. Nyt lähtee. Nyt mennään siitä. Itä NSX:stä menemme ohi. No niin, siitä niin. Äläkää paina jarruja. Mene nyt eestä siitä. Anna tilaa. Tuolla menee toi Toyota Supra, josta meidän täytyy päästä ohi. Saavutetaan sitä kyllä valtavalla voimalla, että ei siinä sen puoleen. Saakutti, kun tuli kunnon spinni. Joo, eihän tässä mitään. Meidän menee tuosta noin. Ui, onko toi ykkösauto? On, ai onko se noin lähellä? Beetle, mitä, se on noin lähellä toi ykkösauto. Wow, si vaan, wow. Olisiko Saleko olisi voitto lähellä? Siinä olisi voitto, niin Saakutin lähellä, siinä olisi Beetle. Tai ei, kun se pääsee lähtemään, voi persi, nyt se pääsee vähän pakoon. No en tiedä, jos olisi vielä yksi kierros ollut, niin mä oltais varmaan voitettu tää, koska nyt toi Beetle pääsi, mä päästiin vitsin lähelle. Mutta kun maaliviiva ehtii tulemaan, voi perhanaa. Se ei niin lähellä soi voittoon, nyt se voitti, no. Ei voi mitään, kakkosena ollaan, se on ihan hyvä asia. Tää on niinku korkein sija, joka ollaan oltu nyt näissä videoissa, ei voi mitään. No niin, terve taas takas ja nyt päätin, että ajetaan nyt Nürburgringi tästä ja yksi kierros, se on ihan sopiva. No semmoset seitsemän minuuttia. Okei, mitäs helvettiä siinä tapahtui? En tiedä. Jotain mystistä siinä tapahtui heti alussa. Bemar niinkö törmäs seinään, lenti. No, se on viimeisenä. No niin, mees nyt sillä Porschella siitä eestä, se on tientukkuna siinä. Perkele, mikä kuski. Sori kielenkäyttö. Saakuttiko tulee ette? Mä pääsen ollenkaan ohi näistä. Otin nyt tätä Nürburgringin taas, koska no, miksi ei. Otin nyt tämän version, missä ei ole sitä niinku alkupätkää, että on vaan pelkkä tää metsärata noin sanotusti. Joo, pitäis nyt hyvinkin päästä näistä ohi. Ykkösautokaa ei nyt niin kaukana oo, kun se on 11 sekuntia. Niitä rellusta, oi ei please mene mettään, yes, kiitos. Kyllä mä veikkaan, että me päästään tää podium siellä. Meidän vaan pitää ajaa kovaa, koska meillä on vaan yksi kierros. Koska tää on sen verran pitkä tää rata. Ja tää olla Gran Turismo pisin rata. De La Sarteen mä en ota, kun ei oo vielä kierro ykköstä, koska De La Sarteen niin on kierro ykkönen aivan mielettömän sopiva. Se on niinku todellakin sopiva. Ja sitten kun on kierro ykkönen, perntelee. No ne on ota Mersun miehiä, kun ne ajaa niin leviästi aina. Saakuttiko se nyt koko ajan? Näinhän sitä ajetaankin, kun ykkösauto vaan aina vaan niinku mee nyt sillä Mersulla siitä muualle. Ots, okei. Taas tapahtuu kolla. Tänään tapahtuu paljon kolareita. Sinne varmaan tuli yellow flag. Kaksi kolaria jo tapahtunut tässä. Eihän näitä tarvitse pikkusen vaan pussata, niin nämä jo karkaa kynsistä, noin sanotusti. Noniin. Siitä niin. 13 vielä pitäisi nostaa sijaa hyvinkin. Jarruta, ei kun nyt se sutii niin perkeleesti, nyt se hidastaa vauhtia. Olisiko sitten pitänyt ottaa toinen kierros, vai peffa? Se on
ehittiin se on myöhästi. Menee sen verran nopeaa tää. Rata kun nyt oli jo puolivälissä. Voi. Tässä jo kovasti ohitella porukkaa, mutta kun minkäs voit, kun en mä saa kiinni niitä mitenkään. Mutta kun ajamalla. Mutta kun sit nää mutkiin pitäis päästä nopeammin, mutta kun ei, kun sit mä menen yhtä nopeammin noin. Koko ajan lähenee, ohi, siitä niin menis jo. RX-visi on tuolla mastaa taas jälleen kyllä seuraava. Kulje, mene. Näytän, että tämän Jaguarin voimat, pitääkö tää öljyt vaihtaa. Ei, kun se Mitsu on siinä eessä. Mene nyt ohi, mikä siinä vaivaa? Miksi se pitää olla siinä keskellä tietää? Mikä se on niin vaikeeta? Siinä niin, vaikka olitkin Mitsumis, mutta kun ei väitte anneta tietä, niin siinä sulle. Perkele. Se on niin paljon kielenkäyttö, mutta kun oikeesti ärsyttää, kun pitää törrätä siinä tielle. Ei vaan niinku päästä näitä nopeita kuskeja niin ohi. Pitää törrätä siinä eessä kuin mikäkin. Näyttäis vilkkuu ja vähän jarrottaisi päässä ohi, niin olisi hyvä. Portissa ne teki sille. Tuli ainoastaan tässä Nürburgringissä, koska tää on tämmönen tosi kapea tää rata, että se on. Mutta se on vaan vaikea mennä ohittaa, etenkin jos se on kauhean ryysis. Tai jos se on joku semmonen aja, joka menee vaan keskellä tietä koko ajan. Ja uudet porukat on saavutettu. Ja menee Subaru, sitten kauempana menee Aston Martini. Mee nyt sillä Subarulla siitä eessä taas. Voi että mä oon niin vihanna ja tämän tietokoneen ja tässä kun nää törrää koko ajan edessä eikä päästä ollenkaan jotenkin tässä seiskassa. Niin kuin oon sanonut, oi siinä Brasilian kisassa, niin nää on oikeesti tosi vaikeita nää professioneja. Ja tää kyllä pitää paikkansa, että näitä on paranneltu, koska näitä on ihan oikeesti näitä on paranneltu. Täällä saa ihan kunnolla ajaa. Ei jumalauta! Oikees, mikä vitsi teitä vaivaa, kun pitää olla eessä. Okei, en mäkään päästäis ketään kyllä ohi, mutta kun... Siitä niin... Noin ikkään siitä mentiin AMG:stä ohi, mutta kun talla pohjaa ja kulje. Sitten vaan jarrua, että kun tulee tiukka mutka, niin ei olla heti seinässä kiinni, ja sitten nuo porukat tulee ohi. Te ollaankin vähän isommassa kusessa. 5 sekunnin päästä on ensimmäinen auto, ei kaukana. On ehkä mahdollisuus. Vaat sitten nyt alkaa tää suora. Voi. No, toivottavasti nyt saadaan tota SRT Viperia tosta nyt vähän kiinni. Tää on jotenkin viimeinen kierros. Tai ihan loppu suoralla. Mutta taas jälleen kerran ollaan kolmantena, joka ei oo uutta. Joo, kyllä tää ehkä näyttää siitä, että meikäläinen on nyt kolmannes. Tää nyt vahvasti näyttää siltä. Joo. Tai no, en nyt ehkä osaa sanoa. Ei se oo kaukana. Oi! Se näytti vilkkua meikäläiselle. Mitä hittoa? Mitä vitsiä? Se pääsi meikäläiset ohi. Mitä? Aika eeppistä. Pääsi just ja just maalisuoralla ohi. Okei. Se näytti mulle vilkkua, että mee ohi. Kun mä sen verran saavutin sitä, meneekö kivasti, niin viimeisessä mutkassa ja ohi. Jes, hyvä. Okei, no niin, tervetuloa takaisin. Ja tota, nyt meillä suorassa Alsake Villake. Pari kiekkaa, koska tääkin on pitkä rata. Mieti, että otanko kolmannen kierroksen, että pääsis ensimmäiseksi, koska tässäkin radassa on hyvä.
vaikka tässäkin on nyt muutama suoret. Niin, mut kuitenkin. Nyt pääsisi näistä ohineista tietokoneista tuo Alfa Romeo suoraan sanottuna. Tuli eteen. Piti mennä kauempaa ohi. Tai en vaan törmäätti väistä, niin sitten meni vähän pitkäksi. Tämä siinä, mä menen täällä alassakin ja villakessakin mennä tonne mettää, kun kääntää isoista vauheista. No niin, siitä Hondasta ohi. Te noin saavuttaa noin saakutin nopeesti. Tai siis niinku jätättää. En oo saavuttaa sanoa, jos joku tulee mun perässä ja niinku tulee koko ajan lähemmäksi. Perkeleen pemaari! Se on noita pemaarikuskeja, niin se on noita pemaarikuskeja. Hän tuli niinku ettei tosi röyhkeesti. Mene sinne nurmi, kun no ei mennyt. Totta kai se saa pelastettua. Nyt me siis se päästään tosi tiikan ohi. Menny ohi. Kiitos. Äläkä tule sieltä, pysy siihen. On mä kyllä reilu jätkä jumaleissa. No en tiedä, oliko se nyt liian vähän ehkä toi pari kiiräs. No. Oi, perkele. Mä en osaa oikeesti olla kiroilematta, te tiedätte sen kyllä. Se on vaikeaa. Ehkä voi, ei olisi tehnyt pahaa, jos olisi laittanut kolmannen kiekan. No, minä kun olen minä, niin minä teen tyhmiä päätöksiä. Ja se on taas pemaari, koska eihän se tietenkään anna meikäläisille tietä. Se ei, siinä menee samanlainen jaguari kuin mikä meikälläkin on. Jaguar F-type, toi mikä on tuo 7. auto tuossa. Nyt se on meikäläisen eessä. Saakutti mikä matkia. Oi! Noni, pelastettiin tilan. Mä haluan taklata sen, koska sillä on sama auto kuin mulla senkin matkia. Siinä menee taas Mitsubishi. Ollaan taas aika korkealla sijalla. Siis mä oon tosi hyvä näköjä tässä pelissä, kun viimeiseltä sijalta kuitenkin he ei halua aloitettaa. Ei mennä, älä mene pitkäksi. Oikein siinä on kaksikin. Okei. Okay. Kaksi Mitsua peräkkäin. Toisessa on vain erilaiset. Tää on niin erilainen tyyli. Yes. Siitä mentiin ohi kans. Äs. Seuraava kisa voisi olla Willow Springs. Sekin on aika jännä rata. Se on aika helppo. Okei, no, mä en oo niinku oikeesti, mä en tyyli kertaakaan voita näissä kisoissa, ollen koko professionaalia viimeisestä ruudusta lähe. No niin, nyt ollaan täällä Willow Springissä. Ja jälleen kerran viimeisestä. Jaha, Ford GT on nyt siinä. Ensimmäisenä meidän eessä, nyt mä pukkasin se tonne vähän ylemmälle sijalle. Jännä. Oho, sehän meinasi lähti sillä vähän auto käsistä. Tai ei niin vähänkään. No, kun muilla taittuu paremmin auto mulla tälle tosi jäykästi. Noin. Meihän sinä kuule sillä viperille siitä muu. Korvette, eikö tulee vai ette, kun täällä on niin raju kuski. Mutta katsoppa mitä minä teen. Ei se onnistu.
mä pelkäsin, että mä itekin menen tonne pihalle radalta. Koska ei ole ensimmäinen kerta. No niin. Sinne meni. Ootte sille, miksi sä takleet koko ajan noit? No ku taklaan vaan. Onko se tossa mun takana vietellen noita renkaita? Katokaa nyt. No hyökkää sieltä. Tule. Oh shit, no niin. Voi paska. Nyt se kävi itellekin. No niin. Voi helvetti. Tää meni pilalle tää koko kisaa. Voi helvetti, tästä nyt ei tullu yhtä, tää oli ihan dirti. Ei, mä putosin muutama sijaan alaspäin, voi vittu. Tästä nyt ei kyllä tuu, ei mene sinne. Joo, ykkösauto on ihan niin kaukana, että napsahta. Ei mitään jakoa, että mä saisin sen mukaan itselleni. Niin ehkä mä voisin lopettaa noita taklaamisen. Eikä se on vain yksinkertaista tehdä niin. Koska nyt tää meni jo yli. Sinäkin Viltsu varmaan siellä katot tätä videon, ne oot sille, että no, onkohan näitä sittenkään kiva katsoa, kun mä koko ajan taklaan näitä niin, tietokoneita. Ei, kun uudestaan sinne niin hiekalle vaan, ne muuallekaan. Mä en itse tiedä, miksi mä tykkään taklata. Ehkä mä taklaan näitä sitten, kun mä pelaan itekseni. Ehkä mä nyt videoa teen tekemisessä näitä ruppekin osaamaan. Ehkä siinä ei mitään ideaa oikein. Se oli kyllä melko persumma, kun sitä McLaren niin aloin taklaamaan. Sitten minäkin. Se on vähänkään, jos vähänkään menee, niin kaksi rengastakin menee hiekalle, niin toiset renkaat ja toiset ei. Niin kuin huomasitte, toiset renkaat ei ollut hiekassa ja toiset oli, niin näette mitä sitä kävi. Me meikäläiset imettiin ihan huolella sinne, mä menin ihan kokonaan sinne. Mukaan sitten kun oli kova vahti, niin totta kai mä menin kauas ja sitten menee hitaasti se auto takaisin. Niin. Sepa oli vähän semmonen, tai ei niin vähänkään, kun se oli aika kunnolla semmonen perustilanne. On se kyllä, mua oikeesti tavallaan olisi välillä mukava voittaa, joo. Mutta kun mä en voita ollenkaan. Kun on ykkö, sillä välin kun minä ohitan näitä alkupään autoja tai näitä viimeisiä autoja, niin sillä välin sitten aina nuo ensimmäiset pääsee karkaamaan ihan vitsin kauas. Ja sit mä, että tässä on niinku, tää on niinku mahdotonta päästä niin ykköseksi. Niin. No oliks se siinä Tokyo Expressissä, mä menin melko lähelle sitä ykkösautoa. Mutta niinku tämmösissä, joka on vielä vähänkään tämmösiä suoria on, niin heti nevessä niinku jätää tää ihan huolella. Vaikka mulla on kyllä hyvä auto, niin vaan onks tää sitten tätä kiihtyy hyvin, mutta tässä ei huippunopeus oo hyvä. Voi olla sekin, koska muilla kulkee paljon kovempaa auto. Niin se piti ostaa sittenkin itselläkin Ford GT GR3, koska siinä on hyvä huippunopeus ainakin, mutta kun se on takaveto, niin se on vähän huono lähtemä, niin taas toisaalta on
ajanut tällä Jaguariin tosi paljon, niin kuin näette tuota kilometriin mittarissa, kohta 1000 kilometriä saa ajanut tällä yhteensä. Ja me ei nyt sillä Subarulla siitä hiiteen. No, 8. on se joku ja. Mutta ei ole kyllä kovin hävi, kun YKK on ei viikun seikkasi. No on se nyt 20 melko hyvä asia niin kuin silleen. Tää on niinku onlinea ajas, mutta nää on vaan tietokoneita, kun nää on professionaal. Se professionaal tekee näistä aivan jäätävän ihan vaikeen. Joo. 8. No niin, nyt ollaan täällä Brands Hatchissa. Kierroksia 4. Kauhean pakoputkan määräis pamauksia kuuluu, jos kuulette. Niin kuin olette varmaan huomanneet, niin mä en näe hirveästi puhu näissä kilpailuissa, koska ei ole vaan mitään puhuttavaa yksinkertaisesti. Ei ole vaan mitään asiaa. Se on tää, kun ainakin kun 10 muutama siellä pääsee ylöspäin, niin sen huomaa heti, kun on pikkusen 10 ylöspäin siellä, niin heti niin kun alkaa tätä väliä tulemaan näissä autoissa. Sitten kun tässä on väliä, niin menee enemmän aikaa, että minä niin kun saan nuo kiinni. Sitten tässä kun ajetaan, niin koko ajan nämä kierrokset vähenee. Tästä tulee kierroksia lisätä, niin se olisi ehkä mahdollisempi, mutta kun sitten tulee pitempi kilpailu, niin sitten taas. Totta kai kun lyhyempikin saa, niin jo paljon aikaa pää noussa sijaan kanssa. Mä nyt että näitä lyhyitä kilpailuja on tehnyt, mutta on paljon monesta eri radasta on tullut. Todella monesta. Yli kohta pelin kaikki radat ollaan käyty läpi. Vähän jokaisessa radassa ollaan käyty mutkia ajelemassa. Mikäs tässä? Vielähän niitä on noita ratoja jäljellä. En kyllä tiedä kauan, kun mä oon tätä pelannut semmoset 2 tuntia, vähän pikkusen yli 2 tuntia jo pelannut tätä peliä putkeen. Ja se vähän rupeaa tuntumaan. Ehkä vielä muutama kisa voisi olla. Että mä saan teille videota. Te haluatte ja te tykkäätte tästä niin paljon, niin minähän tuotan teille. Tää on vaan nyt tämmösiä omia kisoja, mutta on ne nämäkin aika haastavia. Enkä oo voittanut kertaakaan. Se muutama kerran, mitä on päässyt toiseksi, niin se on mun parhain sija. Ja nyt sitten kun lähti ne hyvät kilpailut tätä sijoitukselle, niin nyt minä olen alkanut niin pysymään täällä jotain 8-6 sijaa on nyt koko ajan pyörinyt mun sijat. Ne on se jännä. Nyt mä oon vielä enemmän niin pohjalla, noin sanotusti. Okei, nyt mä pääsin melko hyvin. Tää alkaa ahastartaa tääkin.
pää tulee pukittua. Siinä niinkö menee 4. auto jo vasta. Hemmettikö se tuli tulla Mersulla eteen? Saakutti mikä juntti. Come on! Perhana on mennyt Mersuhan, se on tietenkin ja se jarru. Mitä, tekikö se mulle break-testiä vai miksi se jarrutti yhtäkkiä? Yhtäkkiä vaan jarrutti ja sitten minä tuun kovaa perään. Tän toiselta puolen lähtee päistämään eikä siitä hiekapuun. Nyt tämä ei käänny ja sitten tämä... Voi helvetti! Siis mä oon... Mun täytyy sanoa suoraan sanottu, mutta mulla on mahdoton olla kiroilematta. Mä en pysty siihen. Mä en vaan pysty siihen. Mulla tulee ne kiroselat itsestäni, niin ne tulee. Ne tulee pakosta. Mä en voi niille mitään. Mä oon todella paljon kiroinen, niin oikeesti todella paljon, todella runsaasti itse asiassa. Mä en voi sille mitään. Mä nyt... Ne tulee nyt vahingossa. Ei! Ei taas! Miksi? Ei! Nyt se taas pääsi ohi toi Mersu, vii että! Menny ohi siitä, sori kun mä huudan, mutta kun oikeesti alkaa ärsyttää toisenkin kerran. Vai alanko mä yrittämään liikaa? Nyt mä en saa enää noita kiinni, nyt mä oon taas 4. Oikeesti kun menee kohta pinnat, sori kauheesti kun mä huudan, mutta kun alkaa ärsyttämään, niin kyllä mä kohta lopetan tämän, kun alkaa ärsyttämään niin paljon. No niin, täällä taas Jaguarin kanssa ja nyt lähdetäänkin Goodwood Motor Circuitin pariin ajamaan. Tää on tämmönen. Joo, no sehän lähti mahtavasti. Voi. Suoraan sanottuna. Tää on tämmönen lyhyt pieni rata, ne otin nyt useamman kierroksen. Voi luoja oikees, ei voi olla näin jäätävän huono tuuri. Mitä tää peli nyt vittuilee, tai jo 3. kerta toden sanoen. Tänään niinku tää tyypit jarruttaa täällä ihan huolella. Käy jarruttako. Ja kun nää tekis näitä tahaa, nyt saat kuule siitä vähän raan penaltia. Kuule siitä niin jää sinne viimeiseksi vaan. Sinne niin, hei hei. Ei! Ei perhana, melkein lähti käsistä. Viimeinenkin auto minun saa ottaa. No niin, siitä niin mä panoin ronttosta vähän enemmän ja reilummin, niin kyllä nämä saavutetta. Pikkusen kaasua lisää mutkin, sitten voi mennä pitkäksi, se on vaan. Ei, miten toi, epäänkö toi Dodge pääsee niin kun menemään, tulee nätisti, pääsee menemään onnosta ohi. Siksi kun toi on niin tehokas toi auto, niin ei se jättää vaan. Ei, mene nyt sillä Lexuksella siitä eestä. Mikä sitä vaivaa, kun pitää oikeesti, mikä näitä pelo oikeesti vaivaa, kun siinä on tehty sille, että tulee aina eteen, että ei varmasti pääse ohi. No niin, kaasua, ei kun... Oikein niin kovin sano pukattu, niin siinä olisi ollut vähän... Mä olisin rankaissut sitä siitosta, kun se tuli eteen. McLaren. Joo, tuli kyllä huudettua melko paljon tuossa edellisessä kisassa. Tai raivostuttaa itse asiassa paremminkin sanottuna näin. Koska tiedätte sen kyllä, että kun pääsee niin siitä Mersu, samasta Mersusta ohi, niin sitten taas uudestaan niin tunaroipi ja meinaan mennä nurmikolle ja meinaan mennä hänuriin. Niin sen takia mua oikeesti alkoi suututtamaan. Niin sen takia mä huusin, en tiedä miten kuvalla se kuuluu, että kuuluuko silleen, että tää mikki oikein säröi. Niin kova ääni, kun jos on kova ääni, sitä mikri, kun mikki alkaa niinku tekemässä sitä säröääntä, kun se on niin kova ääni.
No, toivottavasti ei tullut niin kova ääni. Tai nyt minä en näe uuna. Ei taas sinne. Kato. Tää ei taitu, vaikka tässä on Racing Softit tässä Jaguarissa. Niin ei. Tää vaan aina vaan puskee ja puskee. Niinku tää on joku puskemissimulaattori. Niinku aina vaan ihan hulluna puskee tää. Niinku vasta 9:ntenä. Nyt on joku kolmas kierros menossa, niin vasta 9:ntenä. Vasta! Ja nyt 8:ntenä. Niinku oikeesti... Ei oo kovin hävisiä. Ja nyt mekin nyt jo, mä tuntun, että mä oon ajanut 3 minuuttia tässä. Tätä rataa, niin ei. Aina vaan kohdistis. Kohta tulee 1000 kilsaa täyteen tälle Jaguarille. Tuleeko vaan siitä joku saavutus, en tiiä. Kait. Tuo kilometrin mittari se koko ajan lisenee, kun sen verran kun tällä ajaa. Ei perse. No niin, nyt se Mersu pääsee sitten menemään siitä. Noin pääsee menemään. Uusi kierros. Täytyy sanoa, että en ole kyllä paljoa tyytyväinen tähän kilpailuun. Mutta no en tuntuu. Vaikka tuntuu, että mä ohitan näitä, mutta tää jotenkin tuntuu, että aina vaan on niin kuin isolla sijalla. Niin mees nyt sillä Porschella siitä 911. No, viiennes. Ihan tyydyttävä. Joo, mä en osaa aikaa, että menikö taas liian myöhälle jarrut. No siinä menis kolmisen auto. Noista kun pääsis ohi, niin oi, että olisin vielä enemmän tyytyväinen. Olisin enemmän kuin tyytyväinen. No siitä se ja tuo. No joo, kyllä me päästään tuostakin ohi. Hyvinkin. Mitä se? Mitä se? What? Sillä jäi vähän jarrutus melko pitkällä. Onneksi en seurannut sitä kovin paljon, niin mitä olisi itsekin mennyt tonne pitkälle. Sillähän viivästyi jarrutus. No, nyt ei aikamoisia tietokonefeilejä olette nähneet. Mäkin katsoin, että hetkinen. Että se noin pitkälle menne, niin sit se... He ei jarruttanut tai ajoissa, niin siinä kävi noin, törmäsi seinään. Okei. Okay. Aika moista. Toisena, siis aina tuo tuomista tuolla, toi ihan varmasti toi Ford GT, ihan varmasti. Mä niin tiiä se on Ford GT, kun se, tää on ihan sikaa kaukana. Mikä toi on? Vitsikö en ihan nää hetkinen, se muuten lähenee koko ajan. Niin taas kun käypi se homma, että on liian vähän kierroksia. No, en tiiä, on tää jo sopii, mä kyllä pitkin jaksa enää kyllä vetääkään. No, jos mä ajan sen verran, että tähän tulee 1000 kilsaa täyteen mittari, niin sitten vois lopettaa. Se vois olla semmonen hyvä saavutus. Ei. Vaan nuo ei nyt tuu ohi. No niin, kiitos. Ei joo, piti sitten vielä lopussakin tunaroja noin pahasti. No kas kumman, kun nuo toiset ei tullu ohi. Taas tuli vähän huudettu. No ei se oo, kun se oli masta. No niin, eikä siinä hei... Tai siis, no ei heippa, vaan niinku nähdään seuraavassa kisassa. Heissä rallaa! Ja tervetuloa Italian Monzaan. Joo, enää kaukana niin tulee 1000 kilsaa mittari. Ai niin, jos on voinut ottaa sen versiossa, ei oo tätä. No, tämä on ainakin se aito Italia. Tänään porukka törmäilee toisiinsa. No niin, voi sitten mennä. Tätä mä ymmärrän aina tässä mutkassa, kun mä lähden liikkeelle, niin aina silloin niin nuo kaikki jättää ihan huolella. No, oli vähän huono tota alku. Kun aina on koko ajan ollut suomalainen ensimmäisenä, on se jännä. Tää täällä savuuhaa. Jarruttaako täällä niin... Voi perhana, kun meinasin pyörähtää.
Onko se toi Supra tuolla, kun se käypi tuolla nurran vinnolla pikkusen? Noni. Oi, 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 oi. Eihän mä oon päässyt, kun mä oon noin vähän autoja ohi oikeesti. Nyt että, noni. Helvetin Hyundai. Ja taas ollaan samassa tilanteessa. Oisin päässyt taas ohi taas. Oikeesti alkaa ärsyt. Mä enää jaksa. Niin ettäkö tuo tulis jo täyteen toi 1000. Eikö se pitää taas pörrätä siinä eessä niinku joku mehiläinen pois. Alo, noni. Nyt kiihytä. Perässä. Noniin. Aina vaan 17. Ja katokaa taas ne lähtee. Ei, jos me tällä tavataan ajetaan, niin kuule, voi olla, että ei edes 10 päästä. Huonolla tuurilla. Niin, tämä näyttää sen verran lopaavalta tämä meininki, että joo. Me ei kuule 10 varmaan päästä. Tai saatetaan päästä, joo, mutta... Mä oon taas joku 9-8 siellä, niin kuin aina. Ei kertaakaan ei olla päässy ykköseksi. Ei yhtikäs kertaan. Ollaan ajettu jo ainakin se 20 kilpailua varmaan. No hyvinkin ollaan ajettu 10 eri kilpailu. Niin ei. Ei voiton voittoakaan. Niin Daily Workoutistakin näette paljonko on ajanut tänään yhteensä. Niin ihan vitsin paljon. Saa kyllä olla tämän päivän Gran Turismo siinä. Saa kyllä todellakin olla siinä tämän päivän Gran Turismo. Ei kun jaa, mä aina katsoin, että toi on 6, mutta se onkin 9. No, se on huonompi, jos se on 9. Joo, ei kun se pitää aina tulla siihen eteen. No niin, peukeut. Viimeinen kierros, ensimmäinen auto miljoonien kilometrin päässä. Ja sija. No, se on 7. Oli kuutta, no ei ollut. Beatle olisi siinä. Ei, en minä. Nyt varmaan taas sieltä. No taas ne eessä tilraajat. Mene edestä. Tai muuten, no ei. Ei kun pelastu. Vitsi mitä on. Noilla on ihan luk. Noilla on ihan onni. Tai se aina tulee just siihen, niin joo, minä olen justiin menossa. Totta kai. No ihme kyllä pääsin kyllä melko korkealle sijalle. Minä arvasin, että ensi 10 pääsin, mutta kyllä mä näköjään melko korkealle taas jälleen kerran pääsin. Se tommonen korvette, kun pääsin jos 3. Joo, kyllä sekin käy. Ja se tulee nyt. Ei kyllä vielä pitää ottaa kisaa. Itsi. Kyllä tää ei oikeesti alkaa. No okei, okay. No niin, jes. No vielä kun... Itsi kun se astuu. Ford GT tuossa kiinni, niin jos olisi 2, se on justiin Ford GT, se on justiin se nopea auto. Annako arvaa, niin maaliviiva ehtii tulla juuri ennen kuin minä olen pääsemässä ohi. Tuu mä lyön vetoa. Mä lyön niin vetoa. No niin, kato nyt, se ehtii jo lähtemään. No niin, mene. Ei jumaan kautta, onko se näin lähellä? Ei vitsi, mä oisin päässyt melkein 2 tosta, kun mä oisin päässyt tosta Fordista ohi.
Joo, no, tiedätte kyllä, taas jälleen kerran jäi samalla Jaguarilla. Ja on tälläkin autolla tullut melko kivasti ajeltua, kun kohta 1000 tulee jo kilometriin mittariin. Melko kivasti. Me olemme vielä viimeisenä. Joo, nyt otettiin tämmönen erikoisempi rata. Tämmönen, mitä ei olla vielä kertaakaan ajettu. Siinä menee samanlainen auto. Saakeli, mikä... Perhana. Ihan kun se olisi yrittänyt taklata minua, mutta ei se varmaan... Ei se varmaan yrittänyt taklata mua niinku... Moni meisun volkkari. Ei! Nyt pääsee dotkevi per karhu. Näin se pääsee niitä näppärästi karhuun. Taas minä täällä pusken näitä autoja täällä. Miten sattuu? Moni me ei oo! Ei kun nyt se taas jättää. Ihan... Itse, että aina jossakin kategoriassa on aina nopeampi auto kuin minun auto. Se on aina, se on jotenkin aina. Pääsin nyt siitä ohi. Toi on jännä, että aina kun menee autosta ohi, niin tuo oikealle mapin yläpuolelle tulee toi auto. Että mikä auto se on. Ei! Niipi. Sanonko en sano. Voi helvetin hurakan, kun se tuli. Mä luulen, että se tulee mun päälle, mutta ei tullutkaan. Erhana suomalainen. Ei kun mennään niin pitkäksi, kun aivan vetumme tuonne auton, niin en tämä minnekään käänny. Takavetoinen auto, niin kyllä kääntyis. Mutta kun eikö tuo tämmönen etuvetoinen auto. Siinäkin menee jakua raftille. Me kauan. Joo, karma. Tai meinas tulla karma. Jos ette tiedä mikä se on, niin jos tekee teet toiselle jotain asiaa, niin sitten se tapahtuu itselle. Joo, just näin. Bye. Sinne meni tota 4 autoa, että napsahtaa. Bye, krediitit. Niin kuin nytkin tässä mitä on ajanut, niin mä oon tyyli vaan saanut 30 000 krediittiä, jos sitäkään. Näistä on ihan törkeä pääse näistä kisoista krediittiä. Voisiko tää pelin tekijä pikkusen edes nostaa näitä palkintosummia, koska nää on oikeesti niin pieniä. Ainoa mistä sä saat vähän enemmän, niin on noista eventistä, nekin on siinä esiin. Törkeen vähän saa rahaa. Tuo on ihan vitsin vaikea saada autoja. Sitten kun mä grindaan vähän lisää rahaa, että mä saan, ei mene ihan tyhjille rahat. Joo, älkää kattoko mitä teen. Niin sitten tulee tämmönen päivitö, että mä ostasin se GR1, kun totta kai ne maksaa 1 000 000, kun miksi ei, kun on niin perkeleen kalliita suoraan sanottuna. Niin. Kun mä oon tuolta. Ei! No mennään nyt sitten tästä näin, kun peli haluaa. Äläkä voi vitsi, mikä kuski oikeesti. Tokan. Se on kolmantena. Vei se mun sijanaa. Taas se tulee eteen. Ihan älytöntä. Ihan älytöntä kuski. No pääsin uudestaan ohi. Ei kuule pemaari. Taas kolme autoa on tuolla. Menee jo maaliviivalle. Nurmikon suoja. Ei tämä ole mun mielestä mikään ruohon leikkuri oo. Hei, nyt meillä tuli 1000 kilsaa täyteen. Jee! On aika lopettaa tämäkin pelailu.
voi ja sitten joskus myöhemmin tehdä lisää. Ehkä. Mutta I'm out. Meikäläinen on nyt saanut ihan tarpeeksi tästä Gran Turismosta. Mä en jaksa tämän enempää enää pelata. Ei voitettu kertaakaan. Ja kredittejä ei saanut paljon paskaakaan. Nytkin saatiin vaan 2 000, jee. 315 kilsaa ollaan tänne ajettu. Se riittää, ei enää enempää Gran Turismoa, kiitos. Mutta kun muihin peliin ja niin pitää mua editoida nää videot. Voi kamala mikä työ. Voi kamala mikä työ. Ja joo. Kello on 14.28, kun kuva eli 2:30. Ja joo. Eikö siinä jo kiitti, kun katsoit, niin nää Gran Turismo 7 videot, näitä tulee lisää. Muistaan tilata kanava, tykätä videosta. Ja tehdään sitten myöhemmin lisää, mutta ei ainakaan nyt hetkeen, koska nyt ollaan pelattu sen verran paljon, kun on jo 315 kilometriä ollaan ja jumakata ajettu, niin nyt riittää. Meikäläinenkin on ihan väsynyt ja en enää jaksa enempää edes puhua. Joten joo, näemme seuraavassa videossa. Se on. Moro.